kipeä, joten tästä tulee minulle maite. Maite. Mä en ole ikinä tehnyt maite. Tästä se maite lähtee. No ja ehkä mä en oo kuvannut tätä maidetta vähän aikaa. Ja nyt on maide, en mä oo tehnytkään muuta kuin vähän pelannut ja nyt mä katon telkkaria ja myököitään. Mitä katon telkkaria, se on aivan hirveetä. Sitten ruokaa. Ei sittenkään ihan vielä ruokaa. Katsokaa mitä mulla on. Se ette arvaakaan. Ette mitenkään voi arvata. Arvaatteko tosta? Tosta. Pistäkää kommentteihin, jos te arvaatte tästä. Ja sitten pistäkää kommentteihin sen nimi. Tai no kuvailkaa sitä myös. Ruokaa. En mä sulle sano. En sanonut. Piukku näkyy siellä taustalla. No niin. Minä olla tosi väsynyt. Tosi väsynyt. Onks mä väsynyt? Toi tarkoitti varmaan joo. Eli mä oon varmaan väsynyt. Eli mä oon joo ihan sairaan väsynyt. Ja sit mä vaan rilasin ja katsoin ohjelmia. Tää päivä on tyyli pelkkää ohjelmia katsomista. Ja no niin, ja sitten niinku ei tapahtunut oikein mitään muuta. Joo. Älä kysy. Nyt on ollut täällä Tää My Day on aika lailla tyyli tässä. Tää on ollut vaan niinku chillaamista ja pelaamista koko päivä. Hirveä olo, mutta nähdään sitten edes videossa. Ja muuten yhteen video, sitten viikonloppuna ehkä tulee yksi video. Ja siinä videossa viikonloppuna todennäköisesti, jos se ei käy, niin sit se tulee. Se on seuraavana viikonloppuna ja silleen. Ja se on spessuvideo. Mä ollaan mun kaverin kanssa, sen Filaksin ja Mysteerimiehen kanssa autossa 24H. Millainen reissu siitä tulee, mutta heippa.